No niin, se on prinssi taas täällä. Viikonloppuna vietettiin ystävänpäivää ja se on mulle vähän niinku pikkujoulu, koska molempina juhlapäivänä huomaa, että kuinka yksinäinen todellisuudessa on. Mä koitin väistää väistämätöntä lataamalla Tinderiä ja huomasin, että se on aika pimeä paikka. Porukka korostaa siellä aika paljon sitä omaa yksilöllisyyttänsä. Yksilöllisyys kun on tää nykypäivän juttu, niin yksinäisyys on vähän niinku semmonen tabu. Sitä hävetään aika paljon. Aina kun sä oot jonkun friendin kanssa pihalla, niin pitäisi ottaa joku kuva, että voit todistaa muulle maailmalle, että sä et ookaan niin yksinäinen kuin sä todellisuudessa oot. Yksinäisyyden ollessa syntiä, niin yksin oleminen on sellaista sodomia, että ei saatana. Onko sä edes olemassa, jos et sä oo missään? Sillä perusteella mä en oo elänyt pitkään aikaa.